Tikkurilan J. Rintajouppi on autokauppa, jossa on 3 huippumerkkiä edustettuna. Mutta tämänhetkisessä maailman tilanteessa, jossa ilmastokeskustelu käy kuumana, on syytä tutustua autoon, joka poikkeaa tekniikaltaan täysin muista kollegoistaan. Ja sen lisäksi omaa mielettömiä lisäominaisuuksia. Mitsubishi Outlander PHEV. Minkälaista uutuudesta on kyse? Joo, tässähän meillä on korkean teknologiaa ja 3. sukupolven aito japanilainen plug-in, eli ladattava hybridi. Miten tämä uusi Outlander eroaa aikaisemmista versioista? Autossahan on täysin uusi, tehokkaampi ja hiljaisempi moottori ja kapasiteetiltään merkittävästi suurempi ajoakku. Miten tämä eroaa muista hybrideistä? No tämähän on PHEV, eli tämä on ladattava hybridi. Ja muuten sitten toimii ihan normaali hybridiominaisuuksia. Mites autolataus? No, tämä on markkinoiden ainoa auto pikalatauksella ja tätä pystyy myös lataamaan normaalilatauksella ja tilapäislatauksella. Ja nythän meillä on kampanjana Defan kotilatausasema normaalilatausta varten, joka tulee ihan auton hintaan mukana. Kotiin asennettuna? Kotiin asennettuna. Kauan se lataus yleensä kestää? No se on sillä pikalatauksella 30 minuuttia ja normaalilatauksella noin 3,5 tuntia. Mitä se maksaa? No kotilatauksella 1,5 €. Ja kauan se sillä ajat sitten? Se on noin 45 kilometriä ja sen jälkeen se toimii ihan normaali hybridin tavoin. Se alkaa kuin saippua. Kyllä. Oho, onpa mukava istuma. Eikö ookki? Aitoa nahkaa upeilla ruututikkauksilla. Ja on muuten todella hiljainen ajettaessa. Tää on neliveto? Kyllä. Tässä on 3 eri ajotilaa. Eli normaalitilassa mennään etuvetopainotteisena neliveton. Ja sitten on snow-asetuksessa saadaan nälykäs neliveto. Ja sitten on vielä rehti lukkoneliveto aina käynnissä. Ja sitten tuossa lukee sportti. Kyllä, sporttinapista saa vähän kireempää asetusta ja pirteämpää menoa. Ja silloin 224 heppaa liikuttaa ihan kivasti tämänkin kokoista autoa. Vaihdekeppi. No oikeastaan ei ole vaihteita. Eli tässähän on 2 sähkömoottoria molemmille omille akseleille ja silloin auto kiihtyy saumattomasti. Japanilaisesta autosta, kun on kyse. Teknologia on varmasti läsnä. Mitä erikoisuuksia tässä on? Kyllä. Tässä on muun muassa jarrutuksen energian talteenottoa varten siivekkeet, millä pystyt säätämään sitä tasoa. Ja sitten meillä on vielä tämä Mitsu Remote-applikaatio, missä pystyt säätämään erikseen suoraan helposti kotisohvalta kaikki latauksen ajastukset ja lämmitykset ja viilennykset. Kun tämä on tämmöinen iso neliveto City-maasturi, mites toi takakontti, onko siellä tilaa vai vieks akku kaiken? Siellä on ihan normaali tila, koska akustot on fiksusti sijoitettu matkustajat jalkojen alle ja silloin sieltä ei hävi senttiäkään tilaa. Mistä mä saan tällaisen? No meiltä J. Rintajopilta tietysti hyvällä rahoitustarjouksella. Tervetuloa autokaupalle!